paikka numero 3. Koitan muistaa, ei tippa tohon, ja ämpärinen huku. Sitten Auroraa luvassa. Hei, arvoikaa kukaan pahin ristiinpukeutuja. Ei oo Tinni. Jesse! Vaan Jeesus. Ihan huikee vitsi. Hei, kaksi oraa meni tien yli, niin mitä ne puhuu? Snappiin ei oteta kuvia, ette vittu ota kuvia sinne Snappiin, vaan videoita. Meidän mökkinaapurit Patrick ja Olli, osukaan näistä. Yksi vitsi. Kuka on Nukkumatin pahin vihollinen? Tää on vitu hyvä. Virallinen valvoja Aulis Kerlander. Mitä prostitoitu sanoi, kun kaatuu Tampereella Rotvalliin? Nyt meni nääs Virma nuri. Kestä ja kestä. Olli on piirtänyt itelleen sixpackit. Toi Olli hieno. Mitä tykkäät niin omasta mielestä? Olli teki itse. Parhaani yritys. Tein itse ja hieno uusi lippis. Ai että. Tinni sulle ei oo. Fuck you.